Sale Jano. Anna! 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 No vau, tuo tähän näin. Ai, mit tähän näin, Lotta, tuo. Hyvä. Hieno. Tuo tähän näin, tähän näin. Jes, miten hieno. Olitpa tai. Anna! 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 Hyvin! Tuo tähän näin. Tähän näin. Jes, miten hieno. Hyvänen ääni. Anna! Vau! Super tuo! Anna! Hyvin! Vaude, miten hieno! Hyvin! Super! Mikä tää oli nelonen? Nelonen tulee! Otin riskin. Vau, wow, superhieno! Anna, Lotta täällä, Anna! Hyvä, Anna! Hyvä tyttö, Anna! Tähän näin, tähän näin. Jes, miten hieno! Hyvä Lade! Super hieno! Taitava! Hyvin! Hyvä! Ai miten taitava! Hyvä! Hieno! Kutonen tulee! Hyvin! Hienosti! Ai miten taitava tyttö! Hyvä! Loppu!